näyttelijä. Lauri Salovaara, juontaja. Ville Tolvanen, digitalisti. So, let's make it very, very special. The winner is... Lauri Salovaara. Wow! Siis... Wow! Wow! Tää on iso juttu mulle. Tänä vuonna alkoi 21. vuosi, kun mä oon alalla. 96 ensimmäinen paikka, missä mä olin töissä mediabisneksessä, oli Radio Mega Oulussa. Ja mä pääsin sinne työharjoitteluun sen jälkeen, kun mä olin ensin kertonut Opolle yläasteella, joka kysyi multa, että mikä susta tulee Lauri isona. Mä sanoin, että musta tulee radiotoimittaja. Olin tosi ujo pikku poika silloin ja Opohan sitten oli siitä sitä mieltä, että Lauri, susta ei tule koskaan radiotoimittaja. Mä ajattelin silloin, että sinähän et sitä päätä. Pääsin sinne Radio Megaan ja olin 3 päivän työharjoittelussa ja se toimittaja, joka mua siellä luotsas, niin kysyi hältä, että tämä on niin kiva, että pääsisiköhän tänne töihin. Ja se sanoi, että Lauri, sä et pääse ikinä tänne töihin. Mä en tiedä, mitä se kertoo musta, mutta mä ajattelin, että sähän et sitä päätä. Marsin ohjelmapäällikön huoneeseen ja mä pääsin loppupeleissä pari viikkoa sen jälkeen painamaan nappia studioon, kun pesäpallo ja kiekkoottelut meni, niin mun piti sitten pitää ne oikeat toimittajat lähetyksessä. Ja siitä se lähti. Mä oon juontanut yli 1000 tapahtumaa, pari viime vuoden keskiarvo asiakaspalautteessa, noin 100 per vuosi tulee nyt, on 4.9/5. Kiitoksia ihanat asiakkaat siitä. Kiitos. And you know, I also host events in English, keep that in mind. Vielä mä haluan kiittää kaikkia äänestäjiä, tuomareita, ja sit kattokaa missä seurassa mä oon. Huippukouluttaja, näyttelijä Outi Mäenpää, huippupuhuja, juontaja, vaikka mitä, digitalisti Ville Tolvanen. Että tästä porukasta valitsette minun, niin kiitos. Ja vielä mä toivoisin teiltä yhdet uploadit. Tätä juhlaa ei pidä... Kiitos. Tätä juhlaa ei pidettäisi ilman sitä merkittävää asiaa ja heitä, ketä me juhlitaan tänään oikeasti. Joten kiitoksia, veteraanit.